No niin, moikka. Mun nimi on Asmin Tapani. Niin. Mä voin sanoa. Mä en tiedä mitä mä teen. Mä teen joku hullu juttu tänään varmaan. No niin. Mulla on kaikki. Mä teen kysymys. Mitä teidän lempijäätelö on? Mulla on Daimi. Mitä teillä on? No niin. Nyt me mennään seuraavaan. Mitä teidän lempiväri? Mulla on lila, sininen ja keltainen ja vihreä ja pinkki. Noin mun. Toinen kysymys. Mitä teidän aina kysymys on mulle? Mulla on teille tykkäättekö mun YouTubeit? Kysymys. Niin, okei, toinen kysymys on nyt. Me mennään seuraavaan. Mitä kysymys? Tiedättekö Robloxia? Kysymys. Mä tiedän sitä. Ja mulla on unicorn. Ja mun nimi on tuossa Asmin kaikki pieniksi. Ja pieni pieni B, pieni T, pieni N. Noin mun. Ja niin. No niin. Tulkaa. Mä otan teitä. No niin. Katso miten mä olen korkea. No niin. Mä olen, missä luokassa te olette? No niin, toinen kysymys. Mä olen ykkösellä, minkä teillä? Ei haittaa teiltä joku päiväkotissa. Mua ei kiinnosta, jos teiltä päiväkotissa vai minkä voi. Ei mua kiinnosta. Jos teiltä joku eskaria mua. Ei haittaa, kaikki on teidän sun. Kaikki on sun, kaikki ei oo. Mua ei kiinnosta kukaalla on ykkösellä vai päiväkotilla. Niin. Haluatteko mä voin näyttää teille YouTuben tanssin? Näytän teille TikTokin. Okay. I wish it clever when he kissed it. Don't you smile? We didn't. Mä nyt koitin. Mä olen lopettanut. Mä oon täällä sanoa. Mä olen lopettanut TikTokia. Mä olen joku kummi. Tarkoitin joku teini. Mä voin. Ja mä olen näkynyt ykkösellä ja mä olen siis mä luotan mun nimen Asmin. Mä olen .t.6. Ei 6. .v.t. Mun kaverini se on mun rakas kaveri. Se on mun mitä se olikaan? Se on mun paras kaveri. Se on mun se on ja nimi on Pilai. Se on 7 vuotta. Me ollaan syntynyt samaan aikaan ja me ollaan samoja. Niin. Otatkohan mä tuon ihan kohta.
tää on mun oikee puhelin. Tää on mun isoiskän puhelin. Minkä odottaa, mä en saa. Olkaa hiljaa, sori. No niin. Sorkas, mä tiedän mun akku on niin vähän patsekka. Tämä pelottaa. Okei, nyt näytetään teille. Otatkaa, laitan mun... Mitä? Tämä on mun Roblox-account. Tämä se on. Niin se on pieni, kaikki pieni. Kaikki on pieni, joka Asmin on pieni, TBN on pieni, kaikki on pieni. Rakastan teitä niin paljon, niin sitten katso tätä. No niin. Mä olisin näin. Sanotkaa mulle. Mä sanoin englanniksi. Like my channel. So, yeah. Moikka! Laitatkaa 100 miljoonaa. Moikka!